up a little bit to test the interior development. Hei, ja lämpimästi tervetuloa Katajan maailmaan tapahtumaan. Tänään pääsemme näkemään Joensuun Katajan taitoluistelijoiden ja muodostelmajoukkojen tämän kauden uusia kilpailuohjelmia. Kataja 120 kauden uusia kilpailuohjelmia. Juhlavuoden vuoksi järjestämme tapahtuman ensimmäistä kertaa yhteistyössä kahden jaoston välillä. Huikea päästä näkemään kahta erilaista lajia nauttimaan monenlaisista luistikäsityksistä. Toivomme ymmärrystä poikkeusolojen vaatimiin järjestelyihin. Muistutamme noudattamaan sopivia turvavälejä, välttämään tarpeetonta liikkumista ja ruuhkien muodostumista. Käsidesiä on saatavilla ja sisäänkäyneen. Nautitaan upeissa ohjelmissa huolehtien turvallisuudesta. Lämpimästi tervetuloa vielä kerran. Ensimmäisellä puoliajalla näemme yksiköistä esitystä, jonka jälkeen on jäädytystauko. Toisella puolella on 10 esitystä. Ensimmäisenä meille esiintyy Jennika Hyytiä, joka luistelee juniorin sarjassa. Thank you.
Kiitos teille. Seuraavana olisi Pinja Kuoskainen. Joo. Mä en ymmärrä, miksei se tota noin mene sinne, mutta odotan, mä ruvetan sitä ratkoa tässä näin. Joo. Mikähän se nimeltä oli tänne? Vinka. Eikö se on livenä seuraavana. Mä en pysty nyt tekemään sille mitään. Mulla näyttää, että se on livessä ja se, mä tota noin, kuvaan tässä. Tota noin, niin kun mä niin kun nyt täskin itse, niin mä en pysty. No, mitäs me voin tehdä? Mä en oikein itsekään nyt tiedä, siis, että se on, kun tauko tulee, niin mä pystyn ehkä sitten tekemään tässä selvittää, että miksei se näy tuolla. Siis
saadaan joka tapauksessa näkyviin sinne. Joo. Hyvä, kun heitä tulee sitä. En ymmärrä, onko se nyt jo, oliko se jostain semmoisesta, että siellä on just joku hyväksyntä, että se ei ole se, sen takia se enää, en tajua. Koska me eilen, kun me kokeiltiin, niin se tuli. Sitä on tilin kautta, että katsotaan, että siinä on nyt se... Mm. Se näyttää se vaan se, mikä meillä on. Missä se live-kirjoit sitten? Mä olisin käyttöksessä. Voi mennä. Onko se tää nyt sitten? Se on ihan ihan. Mä en ymmärrä mikä siinä niin on, että miksei se, koska se tässä näyttää, että se on niin kuin niin. Mistä se voi hyväksyä, että ne alkaa sen? Kato, että ne odottaa. Thank you.
käyttää YouTubea, kato käyttää ollenkaan. Miten sinä olet ihan hyväksyttä? Onko se Vilja kuulla nyt vai? Joo. Se ainakin saa kyseen siis, kun me saadaan se, niin kuin, se tallenne sitten. Että... Kiitos myös Mistalle. Seuraavana muistelee Vilja Kulla. Thank you.
kuka pöllö meni istuu kamera eteen tuossa. Kiitos Vilja. Seuraavana esiintyy Mitt Toivainen. Kiitos Minttu. Seuraavana luistelee Siiri Pakarinen.
joo, mä tiedän, että se ei näy. Se näkyy mulla tässä toimiva, mutta se ei näy siellä. Aklimat, jos ette tiedä. Juu, kiitos. Joo, mä en voi sille nyt tehdä ihan yhtään mitään. Thank you.
Thank you.
Kiitos, Let's Get This Vision.